Se oli Meguiar's maahantuonnista Patrick, morjesta. Se olisi kausi 26 kevät just kolahtanut ja tää on Megulle juhlavuosi, 125 vuotta autohoidon asialla. Tänä vuonna on tosi paljon uusia tuotteita, toki tulee joka vuosi, mutta juhlavuodelle varsinkin panostettuja. Käydään nopeasti läpi vähän mitä uutta meillä on. Hajusteita. On jos jonkin näköistä. Nyt löytyy jokaiseen makunystyrään varmasti tai hajunystyrään näitä. Uutta on se, että tässä on tämmöinen testikappale, voi vähän rapsuttaa ja tuoksuttaa, niin huomaa mikä tuoksu näissä on. Eli auton raikastukseen. Sitten paljon odotettu tuote, joka tuli taas takaisin, eli rengaskiilloke geelimäinen, mutta ei ainoastaan renkaille. Se on muovi ja mustille maalattoman kumiosille kanssa. Ja huippuu tässä on se, että kun pyöräyttää renkaille ja odottaa vähän aikaa, niin ei linkoile mihinkään. Pysyy kiilto, ei kerää pölyä. Loistotuote. Toinen, mitä on toivottu paljon ja nyt on tullut. Erityisesti teipille. Matta, vinyliteipille, kalvolle, suojakalvolle. Käy toki maalipinnollekin ja käy kiiltävällekin, mutta erityisesti satiinipinnoille, hoitoaine, teipatulle pinnoille. Luxury matte, eli sisäpuhdistus ja hoitoaine, joka antaa mattasen lopputuloksen. Eli kumimatoille kaikille semmoinen tosi kiva OEM-luukki, eikä ole liukas. Eli polkimet, matot, ei kantapäät lipsu. Erinomainen tuote. Umpiosarja uusi, sisältää nyt oikeasti kunnon umpiopinnoitteen, kestää UV:tä hyvin. Porakonekiinnitykselle. Kiillotuslaikat, kaikki mitä tarvitsee, sisältyy settiin. Nopeasti hyvä parannus umpioille. Ja kirsikkana kakun päällä, niin uusi Hybrid Ceramic Wash and Wax, eli pinnottava, erittäin pesevä shampoo, joka poikkeuksellisesti vaahtoo melko lailla hyvin ämpärissä ja vaahdotettuna on ihan huipusti. Eli nyt on tuote, mitä voi käyttää washcoatinakin vaahdottimen kautta. Voi vaahdottaa ja kinnastaa, tosi monta käyttötapaa sille. Mutta hyvä on siinä, että pinta on todella kiiltävä, todella liukas ja ihan älyttömän hydrofobinen. Tämä on ihan ykkösvinkki meiltä kyllä, että tälle kesälle kannattaa hommata. Lisää tulee myöhemmin, tehdään käyttövideoita kaikista, niin katsokaa someen, niin näette videoita.